No, mä katsoin ihan nyt vaan. Mä sain tänään postissa tämmösiä vaihtopetsejä. Ne tuli vaihtopetsi LPSiltä. Siis nämä mun ekat vaihtopetsit mä lähetin sillekin sitten näitä petsiin ja tavaroita. Niin mä otin vapauden avata tän jo ennen kuin aloin tekemään tätä, koska mulla ei edelläänkään toimi paussi, joten aloitaanpas katsoa mitä mulla täällä on. Ensimmäisenä tuli käteen tämmönen oranssi koiran keksi. Mulla on tämmösiä, mutta ne on ihan erivärisiä. Ja tämmönen sievä. Onks tää täällä hattu, joo. Siisti hattu, mulla ei olekaan itselleni tämmöstä. 2 omenaa vierekkäin. Kiitos. Sitten ihana nalle. Mä siis tykkään tästä aika paljon. Mulla oli itselleni tämmönen, mutta mä annoin sen sille muistaakseni vaihtopetsien seassa voihtari. Tää on kirja, mä löysin sen vihdoin. Ette näette koko juttu, mutta mä luen teille nyt tän. Moips, tässä tää heppa. Toivottavasti tykkäät. Mulla on surkea käsi, ei oo sulla hyvä. Sulla on parempi kuin mulla. Teethän vidin. Joo, teen sä koko ajan. Laitan extra petsin ja kiitos. Ja muuta. Tein taikataikinasta sulle petsi kukaan. XDD, lol, XD. Sydämellä vaihtopetsi LPS, sydän, toi on joku ruma. Ei oo, tää on paremmat kuin mun tekemät sille. Niin katso taas mitäs täällä on. Mä nostan tän pois tästä, koska mä en halua, että näette mun osoitesta. Aika vieläkin tavaroita. Kuinka paljon tavaroita se antoi mulle? Mä annoin sille jonkun verran. Tässä on vielä tavaroita. Mikä tää on? Onks tää joku taikina tai joku? En mä viitti sanoa mikä tää on. Tää siistit kiikarit. Tämmönen siisti meloni, joka lähti. Semmonen siisti meloninpala. Ja porkkanoita. Joka ei tullut porkkanoilta, sori, mutta no kuitenkin hyvä. No niin, täällä on kaksi. Paljon hyvin. Onko tähän ponkkareita? Pitääkö mun palauttaa ne? Tästä ei. Niin. Uskon, että... No ei mä avaa. Oi vähän ihana. Onks tää se ylläripylläri vai mikä ever olikaan? Ylläripylläripetti. Tää on ihana, mulla ei oo tämmöstä tuolla LPS. Tiedätkö Suani, jos katsot tää video, niin mä en vaihda tää kenenkään kanssa. En ikinä. Ja tälle saisi heti nää kiikarit näin. Niin vaikka noin. Kaadu sitten. Täällä tulee mun heppa. Mulla oli vaikea arvata kummas. Siis et pakeesit sulla. Mä ihan teippiä, sori. Vaikka mä itekin tykkään teipalla. Täällä ainakin on se heppa, jos se ei oo, niin se on juosamassa senkin täällä. Ja mä sain hepan, mä tykkään hepoista. Tääkin on söpö, tuolla lukee tuolla ylhäällä korossa LPS. En vaihda. Kiitos näistä kaikista ihanista tavaroista. Ja tästä mikäli olikaan. Kiitos tästä ihanista petseistä ja kiitos vielä kerran.